Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla lähdetään moottoripyöräselkää ja käydään läpi vähän noita tulevia kesän reissuplaneja ja sitten katsotaan vielä mikä sen matsan tilanne tällä hetkellä on. No niin, elikkä siis, pläni on seuraava. Viikko ennen juhannusta otetaan lento Tukholmaan, hypätään sieltä kavereiden kyytiin ja matkataan Mantorppiin kahtepiiliin ja sitten kuvataan sieltä GT-magasinelle tapahtumakuvaus sitten lehteen. Ja Tube-kanavalle tulee totta kai koko reissusta videoa, tulee varmaan kahdessa osassa. Luulen, että ei kannata yrittää yhteen pätkään kaikkea, koska reissu on kuitenkin torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Ja katsotaan, mitä kaikkea. Olisi todella hienoa, jos pääsisi jonkun auton kyytiin, mutta katsotaan, onnistuuko. Ainakin Timihan on ottamassa Volvoa sinne mukaan, mutta katsotaan nyt, kuinka käy. Voi olla, että juhannus menee tuossa töissä sitten kokonaisuudessaan, mutta viikon jälkeen juhannuksen on sitten Puolan reissutiossa, joka on nyt sitten tässä kanavalla mainittu useampaan kertaan, eli toi Ultrase. Siellä on ollut mun tietääkseen tähän mennessä yksi toinen suomalainen auto, eli Mäenpää Matias oli GR Jariksella siellä viime vuonna. En tiedä muita, ketkä siellä olisi ollut tähän mennessä. Joo, tosiaan sinne Puolaan on nyt sitten varattu ainakin menomatka, eli hypätään Potskiin ja mennään Helsingistä Travemundeen lautalla. Ja traileri saatiin umpitraileri lainaan ja Mazda lykätään siihen. Alun perin jo olin tuossa tuskailin, että mennäänkö ajamalla, mutta eipä nyt sitten loppupeleissä kuitenkaan. Nokone Oy lainaa sitä pakettiautoa, niin laitetaan siihen toi umpikärri ja auto sinne kyytiin. Ja itse asiassa Joona lähtee sitten omalla Pemarilla matkaan. Meitä lähtee sinne viiden poppoon, eri poppoon kuin Ruotsiin. Ja Saksasta tosiaan sitten pyyhkästään yöllä suoraan Wroclawiin Puolaan ja ollaan aamulla siellä perillä perjantaina. Ja katsotaan nyt sitten, että nukutaanko jossain puistossa päiväunet vai mitenkä tehdään, mutta kuitenkin päivällä sitten sinne Mazda näytille. Ja nyt sen saa buunata valmiiksi kotona. Ei tarvitse tuskailla siellä paikan päällä pestä kiloa itikoita sitten keulasta pois. Joo, meillä on siellä semmonen iso viiden hengen asunto sitten siellä Puolassa. Ja sunnuntai-iltapäivällä sitten, kunhan näyttely on ohi ja saadaan auto takaisin trailerin kyytiin, ja lähdetään posottaa kohti Tallinnaa. Eli poistullaan sitten ajamalla Tallinnan kautta. Toki lautalla pitää mennä Tallinnasta Helsinkiin, mutta katsotaan mitä kaikkea siinä matkalla tapahtuu. Siinähän on oltava jossain yötäkin, sen verran pitkä se matka siinä. Niin voi olla mielenkiintoinen reissu tulossa. Harmittelen tosiaan nyt niille, ketkä olisi halunnut, että sillä autolla ajetaan sinne, niin valitettavasti ei ajeta. Mutta kyllä sillä on tarkoitus siellä Puolassa ottaa ainakin pikkusen ajoa, että olisi mukava saada sieltä vähän ajopätkää ja sen sellaista. Joo, ja tosiaan sitten elokuun lopussahan on vielä kesäloma olemassa. Ja katsotaan nyt, että saako siihen vielä järjestetty jonkun autohomma. Saksassa näyttäisi olevan D-mekki silloin, mutta voi tulla vähän turhan tiukka aikataulu, muistaakseni se on vähän hankala, mutta katsotaan vielä, kun saisi järkättyä siihen jonkun jutun. Mutta voi olla, että joka tapauksessa kuvaa joka tapauksessa V-logia, koska maailmalle lähdetään reissuun joka tapauksessa. Mutta miten se Mazda? Puolitoista viikkoa tai vajaa pari viikkoa sitten käytiin siellä Dynossa ja sen jälkeen en ole kerennyt tekniikkaan puuttumaan, mutta kasattu sen verran, että viikko sitten käyty hakemassa lainaan tosiaan se edellinen, eli alkuperäinen etupuskuri, se 99-spekki. Ja takaspoileri viety maalaukseen, eli pikkusen pakitetaan niiden korihommien kanssa, että tulee vähän niitä hiilikuituosia, lyyvää se uusi takaspoileri siihen tämänhetkiseen konttiin, ja laitetaan se 99-spekki etupuskuri paikalle. Koska nyt tulee vähän turhan tiukka aikataulu maalauksien suhteen, niin päästään sillä nyt sitten kuitenkin pikkusen erilaiseen ulkonäköön kuin aikaisemmin, mutta kuitenkin aikataulussa. Ja tosiaan konehuoneessa kaikki nyt alkaa olla ok. Poikkituki puuttuu. Siihen on tällä hetkellä teetätetään ne jalat. Se itse hiilikuituosa on olemassa jo siihen. Tässä vaiheessa voisi vähän kerrata, kun autolla on päässyt nyt niin sanotusti ajamaan, niin eli siihen laitettiin tosiaan moottoriohjaus uusiksi, johtosarja kokonaan ja konehuoneeseen tuli ahtoputkia uusiksi. Konehuoneen ulkonäkö uudistettiin täysin kokonaan, se maalattiin ja sitten
erittäin iso kiitos AM Worksille, koska Martikaisen Juha on tehnyt ihan järkyttävän hienoa työtä sen suhteen ja jeesannut todella paljon sen konehuoneen laittamisen kanssa. Se on hitsannut mulle paljon osia, tehnyt mulle paljon osia. Dynossakin teki mulle yhden jäähdytysletkutulpan, kävi sorvaamassa siinä välissä. Sieltä on saanut todella paljon niin kuin hyviä vinkkejä ja kaikkea. Niin kuin tämän talven aikana on niin kuin oppinut taas todella paljon niin kuin asioita, miten ne pitäisi tehdä ja miten ne voi tehdä kunnolla. Ja on kyllä todella kiitollinen siitä ja hieno juttu, että se on vielä noin lähellä mulla, että mulla on niin kuin sanotaan 10 minuutin ajomatka siihen, niin apu on kyllä ollut aina saatavilla. Että erittäin suuret kiitokset sinne, myöskin Dyno-hommasta päästiin sinne todella nopealla aikataululla säätää sitä autoa. Nokone Oy:lle voidaan laittaa kiitokset kansat tästä hommasta, koska on saatu sieltä autoa lainaan tolle tulevalle Puolan reissulle. Soukka Motorsportsi Antille suuret kiitokset Eku-johtosarja JC:stä. Ja sitä Anttia vaivataan vielä myös tulevaisuudessa, että saadaan loppuun asti hommat rokkaamaan, kunhan päästään tekniikkahommissa vähän eteenpäin. Mutta auto on kuitenkin nyt ajokuntoinen, se on niin kuin tärkeintä. Sitten Wax on Off Joarille erittäin suuret kiitokset. Oot mahdollistanut sitä Puolan reissua sponsoroimalla sitä. Kannattaa ottaa ehdottomasti haltuun, jos tarvitsee auton puunauksia, niin löytyy Raaseporin seudulta. UPM:lle ja Paperiliitolle suuret kiitokset, että pidettiin tuossa 4 kuukautta rakennuslakkoa, niin sopii mulle oikein hyvin. Sai aikaa ajatella vähän niin kuin elämää ja työn tekemistä ja asioita muutenkin. Monet on varmaan huomannut, että on ollut pieni motivaatiopula tuolla töissä. Eihän siitä mihinkään pääse. Töitähän on tehtävää, että hengissä kestää. Tai hengissähän nyt kestää varmaan ilmankin, mutta se, että saa leipää pöytä ja näin poispäin. Ja eihän näitä romuja rakennettaisi, jos ei tulisi töissä käytyä. Nyt on kuitenkin sitten vähän mietitty sitä, että onko se vuorotyön tekeminen nyt sitten meikäläisen juttu loppuelämään. Luultavasti ei. Olen todella väsynyt kyllä siihen, että harmittaa niin kuin suuresti, että kesällä on hirveästi kaikkea viikonlopputapahtumia ja niihin on todella vaikea päästä nyt sitten. Eikä viitti olla joka viikonloppu kinuamassa työkavereilta tai tuuraamon vuoroja, että pääsee itse tapahtumiin. Ja hei, siitähän tulikin muuten mieleen semmoinen homma, että minun on pyydetty kuvaamaan tuommoisia katukiihdytyskilpailuja, mitenköhän se nyt sitten muotoilisi, mutta tietäjät varmaan tietää, mistä on kyse, ja niistä sitten myöhemmin, jos kaikki toteutuu, että pääsen sinne paikan päälle, mutta siitä voi tulla mielenkiintoista materiaalia. Joo, tosiaan Mazdan niin kanssa semmoinen tilanne vielä, että katsastusta varten puuttuu se käsijarruhomma kuntoon. No, toiselle puolelle on tehnyt jo kiinnikkeet siihen, toinen puoli vielä tekemättä. Ja sitten vähän vaijerimuokkauksia ja sen sellaisia. Ja itse asiassa se taitaisi olla niin kuin enää sitä vaille, että sen saisi niin kuin käyttöä katsastuksessa ja pääsisi kadulle ajamaan. Ja kadullahan sitä pitäisi nimenomaan päästä ajamaan, koska sitten siellä tulee esille kaikki tämmöiset niin kuin tärinät ja liikkeet ihan eri tavalla kuin esimerkiksi Dynossa, mutta se, että kyllä se, jos se Dynossa toimii, tekniikka, niin oletus on, että se kadullakin toimii. Mutta siinä voi olla kaiken näköisiä muuttuja vielä. Ja sitten tosiaan, kun siellä on mennyt kaikki jarrut uusiksi ja vanteet uusiksi, renkaat uusiksi, sähköt, kaiken näköistä tämmöistä, niin kadulle pitää päästä ajamaan. Mutta nyt näyttää oikein hyvältä, että sanotaan nyt tuommoinen pari viikkoa, niin olettaisin, että pitäisi päästä ihan hyvin tuonne kadulle ajamaan. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Hei, erittäin suuri kiitos, kun katsoit videon. Pistähän kanava tilauksessa, jos et ole vielä tilannut, ja morjes!